Huomenta. Tässä puuro hommis. Tuo 21. päivä 8. Kello on varti yli 7 aamulla. Taapero heräsi aika aikaisin tänään. Tuon lauantai. Isännällä on vapaapäivää. Se on tuolla nurmikon leikkuussa. On kuulemma tuota päivä ainut sateeton hetki. Mulla on mäkiveto treeni. Näin. Täällä sitä mennään. Tää lauantai mäkiveto treeni kyllä niin. Jotenkin oli kyllä tukkonen aamu, että nyt on jo iltapäivä kello melkein 2 ja syönyt aamupalaa ja lounaa ja nukuin päiväunet ja räsin ja päiväkahvia, vähän hedelmää ja sitten mä lähdin vasta tänne. Nyt on puhtia. Vähän lämmittelyä tässä ensin ja PK2 juoksua muutama kilsa ja sitten niitä mäkivetoja. Ei ole tuota 16 kilsaa, 6 kilsaa ja sitten tuota mäkivedot. Tuolta mä tulin. Ja tänne mennään. Tää on viimeinen pätkä. Tää on tosi pitkä nousu. Nonne, tehty. 8 kilsaa. Tuommoinen 1 tunti 10 minuuttia. Noin. Sitten huomenna PK1. 120 minuuttia. Tuolta tulee mun perhe. Sunnuntai pitkiksellä. 120 minuuttia PK1. Aurinko alkaa paistelee tuota pilven takaa. Ei ole tullut vettä tällä lenkillä niskaan. Tää tulee toistaiseksi. Lenkki ei ole ihan puolessa välissä. Mä oon 45 minuuttia chippaillut täällä. Mutta ei pisaraakaan vielä tullut vettä. Tää on tän viikon 6. treeni. Ja 5 aiempaa. Oon kyllä saanut vettä niskaan. Ja huolella. Mulla on eväät mukana. Tässä on mun nesteytys ja hiilarit. Ei ollut muuta kotona, mutta tämähän on loistava. Toimii. No niin, tois lähes 8 kilsaa. Tunti, 10 minuuttia. Äänekosken tehtaat siellä. Tuolla häränvirta. Asfaltti alustaa tänään ihan tarkoituksella, kun pitää totuttaa jalkoja. Asfaltti. Kisat lähelle. Siis ihan semmoista näin kevyttä hölkkää. On täällä hölkkäillyt. Nyt on tunti 20 minuuttia. Niin kuin 80 minuuttia, eli noin 40 minuuttia jäljellä. Täällä PK1-alueella pyrkinyt pitää sykkeet. Mä oon oikeastaan hölkkäillyt tasaisesti alamäet ja ylämäet sitten kävellyt ja vähän fiiliksen mukaan. Joo. Kyllä, kyllä. Nyt on soraa alla. Ihana keli. Siis aurinko paistaa. On vähän synkempääkin tuolla takana, mutta tässä ei oo. 20 minuuttia lenkkiä jäljellä. Ystäväni vesisade on täällä. Lenkkihän ei keskeydy, vaan jatkuu loppuun asti. 12 kilometriä taisi just tulla. Näytä.